Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP TPS loppulukemat jatkoajalla 3-2 kotijoukkueelle. Lähdetään liikkeelle vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista. Ari-Pekka Selin, ole hyvä. Joo, kiitos ja onnittelut Veltsulle ja JYPille. Elikkä JYP on ollut voittamaton joukkue tässä pitkään, niin oli tänäänkin ja on kyllä kovassa iskussa. Mutta tietysti ei harmittaa toi lopputulos. Meillä oli aikamoinen tasonosto itsellä tuon pelikanspelin jälkeen. Pelattiin aika hyvä vierasottelu tänään ja jäi tietysti nuo loppuvaiheet sitten sillä niin kuin kevyesti ottaa kaaliin, mutta ei mitään, kunnioittaa lopputulosta ja jatketaan matkaa. Kiitos. Kiitoksia sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Joo, kiitos. Erittäin hankala alku. Tepsiltä hieno YV-maali siihen heti alkuun ja sen jälkeen pikkuhiljaa kyllä rupesi huomaamaan, että tänään ei ole ihan jyppi niin terävä kuin se voisi olla. Kuitenkin sitten puskettiin ja Tepsi pelasi erittäin kypsästi ja fiksusti ja teki sen niin kuin hankalaksi meille koko ajan se meidän pelaamisen ja pikkuhiljaa sitten kuitenkin se, että uskotaan tuohon loppuun asti, niin pikkuhiljaa saatiin maalit siihen ja jatkoaika on sitten aina mitä on, että niissähän voi käydä sitten miten vaan. Tämä oli meille kova 9 päivä jakso, 5 peliä, kaikki kärkijoukkueet vastaan ja me saatiin kyllä infoa tästä niin kuin itselle tästä jaksosta ja tähän peliin vielä jos menee, niin kapteenille iso kiitos, loistavaa tekemistä niin YV:llä kuin AV:llä. Kiitos. Sitten kysymyksiä valmentajille. Kysyttävää kun ei ole, niin toivotetaan TPS:lle hyvää kotimatkaa. Tilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden Jyppelän kanssa paikan päällä J.P. Hyttönen ja Joonas Nättinen. No niin, jatketaan tätä lehdistötilaisuutta kahden Jyppelän kanssa paikan päällä kapteeni J.P. Hyttönen ja Joonas Nättinen. Tiukka jatkoaikavoitto tänään J.P. 2 maalia. El Capitan näytti mallia, minkälainen peli kokonaisuudessaan. No tosi tiukka peli, että Tepsi puolusti hyvin ja ei oikein niin kuin mekään saatu, vaikka kirittiin, niin ei oikein saatu ihan hirveellä syötöllä paikkoja, mutta jaksettiin olla kärsivällisiä ja painettiin sinne päätyyn ja saatiin sitten YV ja siitä onneksi maali, mutta tiukkaa vääntöä. Varmaan toi tasurin oli aika oikea tulos tänään. No tänään tommosia tahtomaaleja sulla 2 kappaletta, tasoitusmaali ja sitten ratkaisumaali. Tasoitusmaalista omat kommentit ja tietenkin tuosta ratkaisumaalista. No siinä oli, Kautse piti hyvin viivan ja heitti syviin kiekkoon ja Näde otti ilmasta hienosti ja pelasi Jerrylle ja Jerry hyvin maltto kattoo siinä, että sai tilaa ja löyti vielä sitten taustalta, mutta että maalia kohti meni laukaus ja onneksi meni maaliin. Jatkoajalla sitten pelattiin mun mielestä fiksua jatkoaikaa, että piettiin paljon kiekkoa ja haettiin hyviä lenkkejä ja saatiin sitten siinä kaveri hyökkäs syviin ja saatiin siitä nopea kääntö ja ne oli vähän epäorganisoidusti ja Näde, mä sanoinkin tuossa, että kun pääsee tuosta ampuun, niin se on maali tai reboundi ja onneksi nyt tuli reboundi, mihin mä pääsin väliin, että niin ihan semmosia oikeanlailla pelattuja tilanteita, mutta aina tarvitaan vähän tuuria. No Nättinen tänään sitten syöttökoneena noissa osumissa, kommentit omasta pelistä tänään. No joo, vähän oli nihkeä startti, kun vähän niin koko joukkueella, että vähän haettiin uomia ja vähän ei oltu tarpeeksi varpaillaan ihan koko peliä ja sitten loppuun saatiin puristettua semmoinen taistelu, kun se pitikin olla ja saatiin ne maalit siihen, tärkeät maalit ja ei tässä oikein muuta, tässä pitää ottaa opiksi tästä pelistä justiinsa se, että toi suoritustasaisuus pitää pysyä ja ei voi yhtään alkaa niin kuin tulla hyvä olon tunnetta, vaikka onkin voittojalla. No tässä nyt on ollut ihan huikea työjakso takana. Jos mietitään 9 päivää 5 peliä kaikki kärkijoukkueita vastaan ja siellä on napsittu pisteitä ilta toisensa jälkeen, niin hyvässä lennossa ollaan. Kysymys molemmille. No joo, kyllä me vähän erilaisessa lennossa ollaan kuin syksyllä. Että
pelataan pääsääntöisesti hyvin ja mun mielestä pelataan aika monipuolista lätkää tällä hetkellä, että pelit vaan kovenee tästä ja meidänkin pitää vielä vaan pystyä pelaamaan paremmin, mutta ihan oikeanlaista signaalia, että kärkijoukkoita vastaan niin pystytään pelaamaan tiukkoja pelejä ja ollaan nyt löydetty keinoja niitä voittaakin, niin hyvällä tiellä ollaan, mutta kyllä meidän vielä pitää nostaa vähän, että päästään sitten sinne mihin halutaan. No ensi viikko siitä voi oikeastaan näiden jatkaa 3 peliä, 6 kappaletta runkosarjassa meillä matseja jäljellä ja ensi viikolla niistä 3, minkälaisia odotuksia tulevaan viikkoon? No siellä jatkuu kovat joukkueet taas vastassa ensi viikollakin, että varmasti saadaan vääntää ja se on ollut kivaa tässä nyt, että on ollut kyllä niin kuin tasokkaita pelejä perään ja nyt on meillä vaan haaste se, että suoritus tosiaan pysyy tällä tasolla sinne playoffeihin asti, että siitä on sitten mukavampi lähteä niihin tiukkoihin peleihin vääntämään. 3883 katsojaa Synergialla tänään. Oikeaan suuntaan ollaan menossa siinäkin asiassa. Ensi viikolla 2 kotipeliä, torstaina vastassa Kalpat, 2.3. ja sitten lauantaina vastassa Sportti. Tulkaahan paikan päälle kannustamaan Hurrikaaninippu voittoon.